Meikäläisten nimi on Jutta Laksi ja tervetuloa uuden videon pari videoa ja on nyt kotona. Joo. Nyt saavuin sitten tänne ihanan kotiin. Joo. Näin on. Nyt ollaan saavuttu mukaan treffiin. Illalta. Joo, huomenna. Titanic. Kirja. Lukeminen. Ei oo kiva tommonen. Ei se minusta tunnu kivalta. Et se mua huijataan koko ajan. Hyvä, että en lähentänyt sinne alapäästä kuva. En tiedä mitä se olisi tehnyt siinä. Olisiko se alkanut levitellä siinä? Varmaan. En tiedä, mitä olisi antanut tapahtua, jos mä olisin sille lähettänyt. No. Nyt olen kotona sieltä epäonnistuneita treffeiltä. Kuinka mun videota tänään on tullut? Katso naama. 1, 2, 3, 4, 8, 9, 10, 11, 12. Eli 12 videota onnistunut. Niinhän. No täytyy mä unohtaa noin tämän päivän keissi. Joo. Uskon, että kukaan ei halua mua. Ei aina asetyyppi. Joo. No.
Aina jännä, että mulla käy aina huono tuuri näiden naisten kanssa. Miksi mulle käy aina huono naisten kanssa? En tiedä. Ehkä minut ei ole luonut seurustelemaan tai jotain. Mutta joo, tämä video taitaa olla nyt tässä ja se on sitten. Moro! Tilaa kanavaa, jon tuloks, ei mun mitään muuta.